vieraana kirjailija Aki Cederberg. Hyvää päivää. Sulta on Salakirjat julkaissut tällaisen Pyhiinvaellus matkalla Intiassa ja Nepalissa kirjasen. Tämä on julkaistu aikaisemminkin. Fenris Wolf 4 antologiassa englannin kielellä. Eli sä oot kirjoittanut tämän englanniksi ilmeisesti alun perin. Joo, kyllä. Joo, ensinnäkin niin kuin tulee mieleen, että et voisitko vähän avata, kertoa ehkä hieman itsestäsi sitten siitä, että miten sä päädyit kirjoittamaan tällaista teosta, jonka sisältö on oma henkilökohtainen vaellus sekä itseen että ulos tuohon maailmaan, mikä tuolla aukenee. Ensinnäkin, miksi pitää mennä niin kauas, että pääsee lähelle? Ja sitten, että miten päädyit kirjoittamaan englannin kielellä tämän alkuteoksen? No jos me aloitetaan tuosta tylsästä puolesta, että miksi mä otin kirjoittaa englanniksi, niin tuli alun perin ruotsalaisen Carl Abrahamssonin tavallaan niin kuin sen idea, se oli sellainen, että sun pitäisi kirjoittaa tuosta sun reissusta tuohon meidän Fenris Wolf-kirjaan, niin kun, että sulla on mielenkiintoinen kokemus ja sun pitäisi tehdä siitä meille juttu. Ja mä olin jo vähän miettinyt sitä, mutta se tuli noin hyvä. Mä olen Carl Abrahamsson ja seurannut pienestä pitäen Carl Abrahamssonin, siis Ruotsin Ordo Templi Orientiksen ja ties minkä tyyppiä. Temple of Psychic Youthin tyyppiä. Eli tässä puhutaan nyt tästä vaarallisesta järjestöstä, joka niellä näitä popstarreja. Juuri siitä. Ja sitten tehnyt hienoja juttuja, valokuvaa ja muusikkoa kaikkea. Niin kun joku tyyppi, mitä sä oot digannut pienestä pitäen, pyytää sua tekemään jotain, niin tietenkin se on niin kohteliaisuus. Ja sitten on sellainen, että joo, totta kai. Ja sitten se koko ajan vaan tuli isommaksi ja isommaksi tavallaan se tarina, koska se tarina eli siinä niin kuin monen vuoden ajan periaatteessa ja kasvo. Niin sitten siitä tuli niin kuin jo periaatteessa oma niin kuin kirjansa, että kun mä sitä kirjoitin. Niin se oli se syy, miksi se oli englanniksi. Ja sitten kun aletaan kääntää suomen kielelle, niin se on ihan oma taiteenlajinsa. Ja sitten mun pitäisi periaatteessa kirjoittaa se juttu jo uudelleen siinä vaiheessa. Mutta nyt onneksi sitten oli Ike, eli Ilkka Salmenpohja, joka tykkäsi tuosta tekstistä alun perin englanniksi sen verran paljon, että halusi sitten suomentaa sen ja teki tosi hienon duunin, että sehän lentää se teksti sillain, niin kuin se alkuperäinenkin ja siinä on säilynyt se huumori ja runollisuus, mitkä on 12 asiaa, ne on välillä vähän vaikea niin kuin kielirajoja yli kääntää. Niin se on se englanninkielisen jutun syy. Ja sitten toiseksi, miksi mä lähdin mitään kirjoittaa ja miksi niin kauas. Mulla on aina ollut sisällä sellaisia niin kuin johtotähtiä jotenkin, unia ja näkyjä ja tällaisia pienestä pitäen sellaisia asioita, millä mä oon etsinyt jotain vastinetta ulkoisesta maailmasta. Tietämättä niin kuin mitä nämä asiat on, mutta tai jotenkin nämä asiat on muodostunut sellaisiksi, että ne on sellaisia elämän, ne on niin kuin visioita, mitkä johtaa sua johonkin kurkottamaan kohti jotain sellaista, mikä on aina siinä, mutta jotenkin tosi vaikea tavoittaa, mikä se konkreettisesti se asia on. Ja sitten vähän, kun mä aloin kasvaa, niin mä löysin vastineita tässä kulttuurissa, mutta mä näin, että ne ikävä kyllä tosi paljon ne asiat, mitä meillä meidän omassa suomalaisessa kulttuurissa ja sitten ehkä laajemmin pohjoismaalaisessa ja vielä laajemmin eurooppalaisessa niin kuin henkisessä perinteessä on, niin ne on tosi aika rippeitä niistä asioista, että meillä ei välttämättä ole niin kuin niitä eläviä niin kuin opettajia, meillä ei ole ehkä eläviä perinteitä samalla tavalla kuin sitten Intiassa, jossa on maailman vanhin ja ainoa elävä pakanallinen perinne. Että tietenkin se on muuttunut ajan myötä, mutta se ei ole koskaan katkenut sillä lailla kuin meillä, että on ollut yksi uskonto, joka on pystynyt murskaamaan tavallaan ne niin kuin täällä on pyhät lehdot laitettiin maan tasalle ja tavallaan niin kuin linkit on katkaistu hyvin tehokkaasti meillä, vaikka tietenkin ne on aina olemassa tuolla, mutta se on ihan eri asia sitten niin kuin nähdä se jossain tuollaisessa elävässä kontekstissa. Ja tietenkään niin kuin ihmisen ei tarvi lähteä niin pitkälle. Että se, mihin ihminen lähtee, niin sehän on vaan joku sellainen asia, mitä tapahtuu sen ulkopuolella ja sitten se voi, sen sisällähän tapahtuu se matka. Mutta mun mielestä joskus, kun tekee jotain niin kuin radikaalia tai
vahvaa, niin se riuhtos on paljon konkreettisempi irti siitä niin kuin omasta persoonasta ja omasta kulttuurista ja omasta niin kuin sellaisista sisäistetyistä jutuista, mitä sä ajattelet, että sä oot ja muuta. Kun sut riuhtahtaan kaikesta niin kuin tavallaan mukavuudesta ja normitodellisuudesta irti, miten usein tapahtuu Intiassa, niin mun mielestä se asettaa sellaisen kasvualusta jollekin niin kuin asioille sitten. Että ehkä sen takia mun mielestä mun piti mennä pitkälle. Ja sitten eihän nämä asiat ole aina niin kuin järjellisesti päätettäviä, että ne vaan tapahtuu. Että yksi asia johtaa toiseen. Ja Carl Jung puhuu, että silloin kun sä näet synkronisiteettiä, niin sä tiedät, että sä oot oikealla polulla. Ja toi koko mun kirja on täynnä sellaisia synkronisiteettiä. Kaikki menee niin kuin sillä tavalla, että sä näet jotain ja sitten sä seurat sitä. Ja sitten se asia, että se polku sanelee itsensä yhtäkkiä. Sitten sun ei tarvitse enää miettiä, että mitä sä teet, koska kaikki asiat menee vähän sillä tavalla. Kuten ne menee. Niin, käsittääkseni tämä Intian matka, eli sä et niinku päässyt niin helpolla ihan, että sä olisit päässyt heti sinne perille, että sä oot ehkä pikkasen travellannut niinku ennen tätä Intian matkaa. Onko sulla ollut, mistä se lähti tämä matkan kautta itsensä etsiminen ja tällä lailla, että muistatko sä, lähtikö se jo lapsuudesta tai jostain, niinku, että kun on oltu jollain matkalla tai tällä, että sä oot ruvennut näkemään niin kun asioita hieman uudessa valossa? No, mulla on aina ollut niin kun kova matkustusinto ja mä oon aina miettinyt, että se tää nyt on vähän romanttista, mutta että se on niin kun, mulla on merimiehiä paljon mun suvussa ja että joku sellainen niin kun meri tuolla kiehuu niin kun suonissa ja virtaa, että se vetää tonne niin kun, vetää niin kun jonnekin hakemaan jotain. Ja niin, en mä tiedä. Oikeastaan mä unohdin, mitä sä kysyit. Niin, no mä hain sitä, että sä oot kirjoittanut vaikka tosta Portugalista. Voitko kertoa hieman, minkälainen essee on kyseessä? Sä oot kirjoittanut Portugalista matka-esseen. Joo, kyllä. No siis mä oon aina pitänyt matka kirjallisuudesta ensinnäkin niin kuin ite, että, ja niin kuin Herman Hessestä tavallaan lähtien. Ja tota, mitä nyt, mitä tuossa genressä on niin kuin se, että ihminen itse menee jonnekin. Et ehkä se mun motiivi on ollut se, että mä oon niin kuin halunnut kosketusta johonkin sellaiseen lähteeseen, mistä asiat tulee. Että sen sijaan, että sä tyytyisit, niin kuin mun mielestä liian monet tekee, jotenkin sellaiseen toisen käyn tietoon tai asian, niin se, että sulla olisi henkilökohtainen kokemus, että jos mä haluan nyt oppia jotain Kallelta, niin sit mun pitää olla niinku tällaisella etäisyydellä Kallesta, että mä voin oppia siitä jotain. Se on ehkä se mun pointti, että se ei niinku, tota, että se ei jää sellaisiksi, että okei, mä oon kiinnostunut tästä, niin mä luen pari kirjaa ja sitten ehkä kun mä ehdin, mä luen vähän lisää kirjoja, vaan että se, sit, niin, sit okei. Sitten mennään sinne ja tutkitaan sitä asiaa, ja sitten, koska se on ihan eri asia sitten aina kuin se, joka tulee sieltä kirjojen ja sanojen ja muiden asioiden kautta. Niin se on ollut mun motiivi. Ja tuon Portugalin asian suhteen on se, että nämä asiat ei tietenkään niin kuin sulje toisiaan pois, vaan on kaikki osa sellaista samaa niin kuin kudosta. Ja tota, niin kuin mä puhun tuossa kirjassa, niin se jooga, minkä mä löysin, oli paljon lähempänä eurooppalaista hermetistä tai niin kuin alkemian perinnettä ja magian perinnettä kuin mitään jumppaa, niin kuin, missä tavoitellaan niin kuin vaan sellaista niin kuin, sauna jooga. Niin, että se ei ollut sellaista, vaan se oli sellaista. Ja sille alkemille ja hermetiselle traditiolle, mistä mä olen ollut kiinnostunut, koska se on periaatteessa se, mistä mä puhuinkin, että niin yllä, kuten, mitä se nyt menee, kuten yllä, niin alla ja näin poispäin. Niin pätee tietenkin siihen myös, että niin sisällä kuin ulkona. Sulla on sisällä jotain, niin sä ymmärrät, että se on myös tuolla jotain. Niin, eikö se ole vähän hankala sitä rajatilaa niin hahmottaa? Kyllä, kyllä. Miten se niin kuin on. Mutta näitä paikkoja mä oon etsinyt, koska mun mielestä ne on sellaisia ylitsemenopaikkoja, missä niin kuin ihminen voi syvästi ymmärtää jotain asioita, kun se menee jonnekin. Ja se näkee tämän yhtäläisyyden niin kuin oman itsen sisäisen elämän ja sitten ulkoisen maailman välillä ja ymmärtää, että ne ei välttämättä olekaan niin kuin kaksi eri asiaa. Ja maailma ei ole välttämättä tällaista kuollutta massaa ja vain jotain kamaa, vaan että siinä on joku suhde siihen, mitä sulla on täällä. Ja Portugalissa on sellainen hieno hermeettinen puutarha
kuin Quinta La Regaleira. Ja tota, siellä, siinä menin just tietoisesti sitä asiaa etsimään. Ja suosittelen kaikille suuntaamaan sinne Sintran pikkukylään. Semmoinen, siis hän kuvaa tässä tota, esseessään todella paljon detaljeja ja yksityiskohtia ja vedät niin kuin, monenlaisia yhteyksiä, siis luetun ja koetun ja juuri siinä hetkessä nähdyn niin kuin, välillä. No sitten kuulee tämmöisiä, että kun ihmiset menee matkalle, jos ne käy vaikka Ruotsissa, niin tota, ne ostaa sieltä niin, tota, litran piimää ja tota, ne kertomukset on sellaisia, että ikään kuin mitä olisi tapahtunut siellä. Että tavallaan että matkalle voi mennä sillä lailla, että ei muista juuri mitään siitä, että on kuullut tämmöisiä kauhuskenaarioita esimerkiksi Intiasta, että lehmät syö roskaa, lapset tulee kerjäämään, helppoheikit yrittää tota, huijata sulta sun rahat, ja se on tosi ahdistavaa. Pidä tuosta sanat helppo. Niin. Ja sitten liikenne ei ole kontrolloitua, niin kuin, ei ole saniteettitiloja kunnollisia, tämmöisiä kuulee. Miten sulla, kun sä meet paikkaan, otetaan nyt Portugali tai Intia, niin jotta sä voisit kirjoittaa tällaisen kirjan, niin sunhan täytyy päästä siihen kulttuuriseen tekstuuriin sisälle ikään kuin. Sun pitää ne symbolit, ja se on varmaan se synkronisiteetti, mistä sä puhut, että ne rupeaa pikkuhiljaa puhumaan se ympäristö, se alkaa elää, ja sä olet niin kuin siinä kanssa vuorovaikutuksessa. Tapahtuuko se sulla automaattisesti, vai joudutko sä vähän pinnistelemään? Ja onko sulla jotain metodeja, mitä sä pääset niin kuin kiinni siihen tavallaan, että jos ajatellaan vaikka sitä satulinnaa siellä tota, Portugalissa, että ne kaikki patsaat ja hermeettiset sigilit ja symbolit niin kun rupeaa porautumaan sun päähän sillä lailla, että niissä on oikeasti niin kun merkitys. No nyt kun ollaan tällaisessa okkultisessa niin kun kirjakaupassa, niin tässä voidaan lainata Aleister Crowleya, joka oli yhdeltä nimeltään Frater Perdurabo. Eikö Perdurabo ollut, että kestävyys on kaiken A ja O. Et mä luulen, että kestävyys on se avain noihin juttuihin. Sun pitää olla vähän stamina, sun pitää olla kärsivällisyyttä ja vähän niin kuin kurinalaisuutta suhteen, että sä et heti luovuta. Koska mikään asia ei tuu niin kuin itsestään sun lue. Sun pitää tehdä se työ. Sehän niin kuin alkimessa puhutaan suuresta työstä. Niin se on se suuri työ, on se, että sä teet sen asian. Ei, se, ei sitä kukaan tee sulle. Eikä se tuu sillai ilman sitä. Sä itse näet niin kuin vaivaa. Sähän sen teet. Mehän luodaan maailma koko ajan tässä ja nyt. Me päätetään, mikä meidän ympärillä on ja minkälainen tämä maailma on, niin se on meidän päätös joka päivä. Niin kuin, ja se suurin juttu on se, mitä sä itse oot. Niin, mä luulen, että toi on se juttu. Ja se on silloin, monet ihmiset varmasti menee Quintan Regaleiraan ja se on tylsää. Ja ne vaan juoksee sen läpi. Ja ne on sellainen, että tässäks tää oli. Että eihän täällä ollut mitään niin kuin ilotulitteita eikä Disneyland ajelua tai mitään. Ei täällä ollut riittävän paljon. Pettymys. Niin, ehkä, koska ihmiset on nykyään niin kokee niin paljon asioita ja muuta. Mutta se on ihmisestä itsestä kiinni. Ja kyllä mä ymmärrän sen, että ihmisillä on vaikea päästä Intiaan. Se on, niin kuin, on kova kokemus. Mutta kuten sanottu, asiat voi nähdä monella tavalla, että sä voit mennä Ruotsiin. Ja mä voin sanoa sen, että toi pätee yhtä hyvin kaikkeen niin kuin matkailuun, että myös niin kuin sisäiseen matkailuun, niin ihmiset voi sisäisesti matkailla ja, vaikka kuin paljon, ja ne ei opi siitä yhtään mitään, esimerkiksi substanssien avulla, koska ne ei tee sitä tietoisesti, tai niillä ei ole mitään intentiota, eikä tahtoa mihinkään, mutta sitten näitä ihmisiä tapaa, jotka on niin kuin sellainen joka viikonloppu jossain matkalla, mutta tuntuu, että ne on kuitenkin ihan sama niin pöliä kuin aikaisemmin. Mutta sitten niin kun, jos sä teet jonkun asian intentiolla, niin se riittää, että sä teet sen kerran hyvin. Niin sä voit jo oppia, sä voit jo kirjoittaa siitä tai sä voit jo niin kun jalostaa siitä jotain. Että alkimessaan puhutaan siitä, että kulta syntyy kitkan kautta. Että sitähän se tarkoittaa, että siihen tarvitaan vähän sitä kitkaa. Se tarvitaan vähän niin kuin vastarintaa ja vastakkainasettelua ja kaikkea tätä, niin kuin, että siitä syntyisi jotain. No sen takia sitten niin kuin mä haluan mennä siihen tekstuuriin, koska se tekstuurihan on sitten niin kuin ikään kuin kaikkialla sama. Että nyt sä menet tuolla Intiaan, mutta sitten sä menet jo, nyt sä oot tullut tänne kauppaan. Niin, tota,
tässä ollaan niin kuin matkalla. Mm-hmm. Okkultismi, kun se on salattua niin kuin ihan etymologisesti, miksi? Ja onko se nimenomaan se resonanssi niin kuin salatun ja niin kuin sisäisen ja sitten sen, mikä on avoinna? Koska siis nythän, kun sä kirjoitat matkakertomuksen, sehän on niin kuin sarja paljastuksia. Mm. Ja sä paljastat jotain, niin mikä säilyy piilossa? Hyvä niin kysymys. Joo. Mm. Ja onko siinä jotain, että pitäisi säilyttää varjolla jotain, jota jättää kertomatta? Se ehkä kerrotaan sitten seuraavassa kirjassa. Niin. Mutta onko se periaate niin kuin tavallaan siis siinä mielessä, että mitä mä näkisin hermeettisen perinteen, niin se on sitä, että kun on kauhean paine ympäristössä ja sä et voi harjoittaa, sä et voi olla niin kuin julkisesti, että se on vähän niin kuin Prisoner-sarjassa on niin kuin, että yritetään vahtikoirista erottaa, että ketkä oikeasti niin kuin mekäs tässä pelissä. Niin, että siinä on se, että täytyy siperoida se, niin kuin se sun message, mikä on se niin kuin suora kokemus ja tämmöinen niin kuin jakaminen. Mutta onko miten sä näet niin kuin tämän salaamisen ja avoimuuden niin kuin tavallaan suhteen ja resonanssi? No mä yritin olla tosi avoin tossa, koska mä tiedän, että loppupeleissä me ollaan sama tyyppi. Niin me ollaan kaikki ihmisiä, me koetaan periaatteessa niin kuin enemmän tai vähemmän samoja asioita. Ja se, mitä mä koen, niin varmaan heijastelee paljon, mitä joku toinen saattaa kokea. Ja sit kun se lukee sen, niin se saattaa tajuta, että hei, mä koen tämän saman jutun. Niin kuin mä oon lukenut jotain, vaikka just Herman Hesse ei ollut sellainen. Että tämä jätkä kirjoittaa musta, että voi tietää nämä hommat. Tai jotain, että mä oon yrittänyt olla tosi ei-salaava tuossa asiassa. Sitten taas toisaalta on asioita, mitä mä en osaa verbalisoida. Kaikkea, niin kun, kaikki ei ole myöskään sitä, että se on salattu tietoisesti, mutta kaikki asiat ei ole myöskään sellaisia, mitä mä puhun tuosta suullisesta perinteestä tuossa kirjassa. Että tämä on Intiassa perinne, joka joku kuiskaa sulle ja sä kuiskaat sen eteenpäin, että se ei välttämättä ole, niin kuin, se, sen tiedon saaminen vaatii vähän pinnistelyä. Että se ei ole niin kuin, tässä se on kaikki. Mutta sitten taas toivolta mä en ehkä osaa edes, niin kuin mä tuossa lopussa sanon, niin mä en välttämättä osaa verbalisoida ja kertoa kaikkea sitä niin kuin, tässä tarinassa, niin kuin, mitä mä oon oppinut. Se ei välttämättä, mä en osaa kaikkea sitä jakaa ihmisille niin kuin näin vaan. Että mä en näe salaamiselle nykyajan yhteiskunnassa enää niin kuin hirveätä funktioa. Että okkultismi, niin kuin, ei se nyt enää tarvitsisi olla niin okkultismia. Että meillä ei ole niin kuin mitään sellaisia suuria noitavainoja, minkä takia ihmiset ei voisi oikeasti jo jakaa näitä niin kuin hienoja eri niin kuin ihmisyyden aspekteja keskenään ja oppia ja kasvaa. Niin kuin, että se on vähän sellaista, mun mielestä jotkut alakulttuurit, niillä on vähän sellainen tyyli, että se luo sellaisen niin kuin eksklusiivisuuden auran ja sellaisen, että sä oot niin kuin erikoinen tyyppi, kun sulla on jotain salaisuuksia sillä lailla, että sä oot kuitenkaan. Et me ollaan kaikki sitä samaa niin kuin ihmistä, että mun mielestä ihan turhan ruveta niin kuin kikkailemaan ja olla niin kuin olevinaan ja heilutella taikasauvoja jossain pienessä niin kuin piireissään, että niin kuin mun mielestä ihmiset ilmoille ja se magiahan pitäisi näkyä ihmisten niin kuin elämässä ja sen pitäisi niin kuin toteutua tällä jokapäiväisessä elämässä ja siinä, miten niin kuin se tyyppi elää elämäänsä. Että mä en ole välttämättä niin vakuuttunut tästä okkultismin tarpeellisuudesta. Joo. Sellaiset hyvin niin kuin perinteisessä rajoitussa niin kuin mielessä. Joo. Että se on ehkä sellaista menneen romantiikkaa vähän sen. Niin, sitä mä mietin, että onko se se merkistö ja tämmöiset kaikki koodit ja että sä saat lukea ruusuristiläisyyden symbolit tai jotkut tällaiset ja tiedät vuosisatasen historian siinä, niin tavallaan, että onko se niin, siis tavallaan, että sitähän voi niin kuin taikuri voi heilutella justiinsa näin ja viitunut näihin juttuihin ja sitten se tuntuu siltä, että ei helvetti, että nyt mä menos johonkin tosi syvälle, mutta niin kuin, kun mun näkemyksen mukaan nämä asiat niin kuin on jotain tosi lähellä olevia, sellaisia niin kuin suora kokemus esimerkiksi tai Jen tai Brahma tai tämän tyyppinen juttu on niin kuin läsnä nyt tässä ja sitten se on vaan koodistoa ja sitten se on niin kuin detaljia ja semmoista niin kuin jargonia se loppu, mutta sittenhän voidaan niinku väittää, että tällään postuloida, että on jotain
tosi syväjuonteita. Että no, luostareissa, kun on 30 vuotta ja perehtyy siihen omaan tajuntaan, niin sitten sieltä tulee jotain niin kuin todella pitkiä viivoja suoria voidaan piirtää johonkin erilaisiin perinteisiin, jotka aukeaa sitten tosi hitaasti. Mm. Niin oletko sä kohdannut sun matkalla jotain tällaisia, että sä oot nähnyt ikään kuin joku juonte ja miettinyt, että sä voisit avata sitä, mutta sulla ei ollut vaikka aikaa siihen tai jotain tällaista? No aikaahan on niin paljon kuin itse valitsen. Tuossa mä kuvailen sitä, että periaatteessa siinä vaiheessa, kun mä olin esimerkiksi Kummelassa, mikä on ihmiskunnan isoin kokoontuminen tällä planeetalla edelleen toistaiseksi käsittääkseni, niin mä ymmärsin, että toi on niin kuin sellainen raja, että tässä mulla olisi mahdollisuus ylittää tämä raja niin kuin periaatteessa. Että nyt mulla olisi avoin astua tähän toiseen maailmaan. Mutta se tarkoittaa sitä, että se jättää mun tuntema maailma periaatteessa taakse, ja mä en kokenut, että se oli mun niin kuin kohtalo tässä asiassa. Niin. Nämä on vähän tällaisia juttuja, että jokainen valitsee sen oman elämänsä, ja mä näin paljon niin kuin uskomattomia asioita ihmisiä, niin kuin sä puhuit jostain ihmisistä, jotka on ollut 30 vuotta jossain. Mm. Ja on, kun meillä on täynnä noita niin kuin ihmeellisiä ihmisiä, jotka on pitänyt 32 vuotta kättä vaikka pystyssä, että se on enää vaan sellainen pieni keppi. Niin luuta ja nahkaa ja kynsiä. Ja niin kuin hyvin tollaisia niin kuin rankkoja askeettisia temppuja, mitä ne niin kuin hullut pyhät miehet siellä tekee. Mutta mä en tiedä, onko se kuitenkaan loppupeleissä se niin kuin tie sitten meillä ihmisillä. Niin. Haluatko tietää tai selvittää sitä, onko se seuraava osa? Onko tämä semmoinen? Tämä on mun yritys sitä selvittää, että sitä mä tästä peilailen, niin mä en sano kenellekään mitenkään, miten asia on. Mm. Ja mä kirjoitan tämän myös kaikella kunnioituksella sitä perinnettä kohtaan, että mä vaan niin kun kerron, yritän hyvin avoimesti kertoa mun omasta kokemuksesta, mikä sillä lailla poikkeaa vähän ehkä normaalista idänkävijän kokemuksesta, koska siinä niin kun yleensä ihmiset on jo päättänyt periaatteessa etukäteen, mihin ne uskoo. Mm. Ja sitten se kokemus muokkautuu jo sen perusteella, mikä ne on periaatteessa päättänyt. Tai sitten ne pettyy niin kovasti, että siitä tulee sellainen toisenlainen kertomus. Mutta mun juttu ei sovi kumpaankaan niin kun tällaiseen perinteiseen malliin. Että näin se on. Mutta voitko kertoa? Mä oon samaa mieltä sun kanssa, niin. Että se on niin kun tässä ja nyt. Ja se on kaikkien tavoiteltavissa ja tässä hetkessä ja tässä paikassa. Ja ei se ole tuolla jossain. Mm. Ei sitä tarvitse lähteä niin tiellä. No, sä kuitenkin menit sinne. Niin lähtien siitä, että sä menit sinne lentokoneella ehkä. Joo, en kävele. Niin, et kävele. Niin, lähdetään sieltä lentokentältä. Mm. Niin, miten se meni siitä, niin kuin, että sä otitko sen kuin riksaa ja mihin sä menit ja miten se sitten siitä lähti avautumaan? Ihan tällaisten, että kun se avautuu pikkuhiljaa se juttu, niin tavallaan niin missä vaiheessa huomasit, että sä oot niin kuin in the game? No mä oon ollut siellä monta kertaa. Joo. Ja sitä periaatteessa ensin avautuvaa niin kuin kaauksen maailmaa mä yritän siinä niin kuin kuvailla kanssa. Että se on, joo. Se on sellainen, mikä kyllä sumentaa sun käsityksen siitä, että siinä kulttuurissa voisi syntyä mitään, mikä voisi auttaa sua johonkin suuntaan. Et se on niin kuin, sillai, tippuu kyllä illuusiot hyvin nopeasti. Mutta sitten kaiken sen takaa, kun sä koet riittävästi niitä outoja, ei hirvittäviä kauniita asioita, niin sitten sieltä alkaa paljastua niin kuin sellainen joku outo järjestys. Että tässä on kuitenkin joku oma rytmissä ja logiikkaansa, miten tämä asia jotenkin toimii. Ja että tässä on jotain tosi vanhaa ja ehkä jotain, mitä me voidaan oppia tästä asiasta. Niin. Että se, mitä mä sieltä hain ja mitä tuossa kirjassa mä puhun, oli nimenomaan se, että se mitä mä näen siellä on analogia, että se on peili. Mm. Millä mä pystyn katsomaan sitten, kun mä tuun tänne. Niin mä voin katsoa mun omaa itseäni ja sitä maata, niin kuin, missä mä seisan ja tätä, mitä on meidän ympärillä. Ja nähdä se jotenkin sen valossa, sen niin kuin vanhan tavan nähdä valossa, niin nähdä se sillä tavalla uudelleen, eri tavalla kuin tämä tapa Joo. nähdä maailmaa. Voitaisiin mennä siihen tässä
seuraavan kysymyksen jälkeen, että heijastellaan vähän eurooppalaista traditiota ja Intiaa rinnakkain ja katsotaan, onko, miten ne korreloi. Mutta minkälaisia maagisia hetkiä sitten näillä sun reissuilla siellä Intiassa, niin mitkä niin kuin piirtyy ja sillä on sun mielestä niin kuin kuvaa ja peilaa kaikista parhaiten niitä ilmiöitä, mitä sä lähdit sinne niin kuin tavallaan ajamaan takaa. Ja sillä että sä löysit itse tilanteista, että sä olit niin kuin sisällä siellä. Hmm. No voi sanoa niin, että mun mielestä ne ehkä ne oivallukset, syvimmät oivallukset, ei just tuu silloin, kun sä oletat, että ne ehkä tulee, vaan niin kuin sä puhuit tuossa aikaisemmin, niin se joku totuus tai joku asia, mikä sulla avautuu, niin se voi olla niin, kuin niin hyvin yksinkertainen, että se on niin kuin vaikea käsittää, että tämä asia on oikeasti näin yksinkertainen. Mutta sitten taas toisaalta se voi olla niin jotenkin niin yksinkertainen, että sun on vaikea niin kuin hyväksyä ja ymmärtää se asia, että se on niin kuin oikeasti vaan näin. Että välillä ne asiat paljastuu ihan jonkun muun asian kautta, kun nyt ehkä sä halusit, että mä kerron sulle, mitä mä voisin kertoa, mitä tuossa kirjassa kerrotaan jostain suuresta rituaalista tai jostain suuresta juhlasta tai jostain initiaatiossa tai kylpemisistä. Ja ne on hieno asia sinänsä ja kaikkea, mutta ne asiat, mitä sitten niin kuin niistä versoaa tai koko siitä sun tavoittelusta versoaa, niin ne ei välttämättä tapahdu just sillä hetkellä, kun sulle tapahtuu tai joku tietty asia. Tai sä oot osa jotain suurta niin kuin tapahtumaa. Näin mä koen sen. Samastut se niin kuin sä nyt siihen noiden kokemusten kautta, onko se sun sisällä se maa tai se traditio, niin kuin koet sä sillä, että sä koet ne yhtä vahvasti vaikka kuin meidät tässä ympärillä? Mä koen, että mulla on niin kuin en tietenkään. Mun mielestä niin kuin kun mä tulin tänne takaisin, mä tunsin niin paljon voimakkaamman siteen tähän maahan. Mä en nyt puhu välttämättä just vaan Suomesta rajojen sisällä, vaan niin kuin tähän maahan, missä mä oon syntynyt ja tähän paikkakuntaan ja näin. Mä tunsin jotenkin sen ja ihmisiin ja kaikkeen. Mä tunsin sen syvän yhteyden. Mutta mulla on yhteys, mikä on luotu niin kuin ton mun matkustamisen ja sitten initiaation ja siellä olon kautta. Niin mulla on yhteys tohon nagababojen perinteeseen. Mikä tarkoittaa sitä, että jos mä nyt matkustaisin sinne, niin mä en olisi ihan niin vieras siellä suunnalla. Että mulla on niin kuin sellainen jalka ovenraossa jollain tavalla sinne niin kuin ystävällinen. Että sieltähän nyt viimeksi niin periaatteessa kiellettiin niin kuin ulkomaalaisten siellä oleminen tai sinne tulo juuri ton leirin. Leirin osalla, että se ei ole mitenkään, että ne hakee käännytettäviä ihmisiä tai näin poispäin. Mistä tämmöinen kieltäminen johtuu? No, se johtuu osittain tapahtumista, mitkä on tapahtunut niin kuin viime aikoina vavojen keskuudessa. Monet nämä pyhät miehet on niin kuin jättänyt sen askeettisen elämäntyylin tai vavana olemisen ja niin kuin sen perheensä ja sitten siirtynyt olemaan niin kuin aviomiehiä ja niin kuin ostanut talon ja niin ruvennut periaatteessa elämään niin normaalia elämää. Ja sitä ei niin kuin sitten ole katsottu hyvälle ja muita asioita, mitkä ne katsoo, että niin kuin on sellaista niin kuin modernismin jyrsiviä hampaita niiden niin kuin perinnettä kohtaan, mitä ne haluaa sitten vaalia. Ensimmäistä hapatusta. Niin. No. Kulttuuri perustuu symboliikalle, on se sitten, että tehdään ruokaa, niin kuin Levi-Strauss lähtee rakentamaan kulttuuria siitä, että sivistys lähtee, että kun miten valmistat kypsän ruoan, niin sitten se alkaa siitä. No, sitten on niin kuin tällaisia erilaisia symbolijärjestelmiä, että Intiassa on monenlaisia limittää ja sekaisia, ja ne onnistunut integroimaan niitä aika hyvin niin kuin systeemien sisällä. Miten sä näkisit sitten niin kuin tähän eurooppalaisiin, jossa on sitten hyvin voimakas tämmöinen niin kuin antiikin perinne kuitenkin sitten jollakin tavalla, niin kuin ainakin jos ei muuta, niin betonin rakentamisessa ja tehokkuus ja tämän tyyppistä juttua, että et osaat sä niin kuin, et vaikka tämä hapatus nyt onkin sitten kova vauhtia menossa sinne, niin vertailla jotenkin sitä niin kuin vaikka pyhän konseptia, niin kuin minkälaiselle symboliikalle se rakentuu Intiassa ja minkälaiselle se rakentuu Euroopassa ja onko niillä mitään yhtymäkohtia ja jos ei ole, niin mitä on nämä erottavat tekijät?
No mä koen, että niillä on tosi paljon yhtymäkohtia. Mä en ikinä lähtisi vertaamaan ihan suoraan esimerkiksi jotain eurooppalaista niin kuin antiikin tai muun pakanan perinnettä intialaiseen traditioon ja alkaa niin kuin korreloimaan niitä kahta keskenään ihan näin täysin. Mun mielestä se ei ole kauhean viisasta. Mutta ehkä ne lähtökohdat, mikä intialaisessa perinteessä vielä tänäkin päivänä elää, on hyvin samankaltaisia kuin mitä meillä on. Että ne ei perustu ensinnäkään siihen, että sä uskot jotain asiaa ja että sulla on niin kuin jostain pyhyydestä tai jumaluudesta tai korkeammasta tietoisuudesta joku sellainen hyvin niin kuin rajoittunut kuva. Ja se kuva on sellainen aika niin kuin ekspansiivinen. Ja sitä kuvaa jostain pyhyydestä tai jumaluudesta nämä babat ikään kuin laulaa. Että se on tarina, mikä ei ole kirjoitettu yhteen kirjaan, vaan se on sellainen elävä niin kuin tarina, mitä lauletaan miljoonalla eri suulla eri tavalla. Ja se on niin kuin suullinen perinne asioihin. Ja hyvin paljon on samankaltaisuuksia myös siinä, että mitkä niin kuin ne sen pyhyyden lähtökohdat on. Että Intiassa hyvin usein törmää esimerkiksi temppeleihin, jonka keskellä versoaa puuta, jonka läpi kasvaa puu. Mikä johtuu siitä, että ennen temppeleitä oli puu. Ja puu oli se paikka, jonka ympärille koettiin, niin kuin jonkun tietyn puun ympärille koettiin, että tällä tietyllä puulla on jonkun tietty niin kuin persoonallisuus. Ja me kokoontaan tämän puun alle. Että tämä on pyhä, tämä on joku tietty rajattu jollain tavalla alue, mikä yhdistää meidät johonkin. Ja se on hyvin samankaltainen käsitys esimerkiksi luonnon pyhyydestä kuin mikä on Euroopassa. Ja etenkin Suomessa mun mielestä, että sellainen tietty niin kuin luontomystiikka on niin kuin hyvin, hyvin siellä sen asian juuressa. Ja se, että ei ole olemassa välttämättä niin kuin yhtä mitään, ei ole mitään kirjoitettua yhtä tekstiä, mikä on se juttu, vaan eikä ole yhtä, niin kuin, ei ole mitään pelastajaa. Että se on enemmän joku sellainen analogioiden verkko ja samankaltaisuuksien summa, niin kuin mikä siinä on näiden asioiden välillä. Jos tuosta asiasta haluaa niin kuin verrata antiikin traditioita, missä nyt ehkä sit just esimerkiksi Dionysos-hahmo on hyvin lähellä Shiva-hahmoa monella tavalla, niin mä suosittelisin Alain Danielu nimistä kirjailijaa 1900-luvun alusta, joka on kirjoittanut sellaisen kirjan kuin Shiva and Dionysus, Shiva ja Dionysos, jossa hän niin kuin vertaa periaatteessa eurooppalaista niin kuin alkuuskontoa sitten intialaiseen perinteeseen ja hyvin niin kuin sillai ei-spekuloiden vertaa niitä, että perustuen siihen tietoon, mitä on olemassa. Mm. Niin jos tuosta asiasta on enemmän kiinnostunut, niin se olisi mun mielestä paljon parempi lähde kuin se, että mä nyt tässä ei se. Se on lähinnä, että mitä on moderni pyhyys sitten. Niin kuin, onko se muuttunut, onko ajan hammas niin kuin kalunnut sitten jotain, tai onko se mennyt läpi jonkun metamorfosiksen tai jotain tällaista. Että miten sä koet, että niin kuin, tällaisella modernilla etsijällä, niin minkälaisia mahdollisuuksia sillä on niin kuin tavoittaa jotakin siitä niin kuin perinteestä? Ja elääkö se ajassa ja kehittyykö se sun näkemyksen mukaan? Niin, en mä tiedä. Mitä paljon toi on laskeajalta? Se on vaan tällainen symbolinen. Symbolinen. Taustalla oleva liike, no joo, joka on tärkeä. Laskisi kestää noin 6 minuuttia. Okei. Okay. Jäkkä haluaa hukkaan. Mun mielestä ei pyhyys ole mihinkään muuttunut. Me ollaan ehkä ihmisinä, että lähinnä niin kuin lähihistoriassa ihmisten elämäntyyli on muuttunut ja teknologia on muuttunut meidän suhdetta asioihin. Ja niin kuin on tullut etäisyyksiä asioiden välille ja muuta. Mikä toisaalta on sitten myös luonnon luomia asioita. Että me luodaan teknologiaa, niin sekin on luontoa ja kaikkea. Mutta kyllä se pyhyys on aina tuossa niin kuin läsnä. Että en mä osaa siihen sen paremmin. Pitääkö sitä varjella vai pitääkö sitä pelätä, että se menee rikki? Ei sitä voi rikkoa. Se on jotenkin asia, mikä on. Mun mielestä se on joku meidän osa meitä. Niin kuin mä en näe sitä sellaisena niin kuin käsitteenä, joka on jossain tuolla. Vaan että mun mielestä se on jotenkin osa meidän luontoa ihmisinä. Että me nähdään asiat tietyllä tavalla. Voidaan puhua pyhyydestä tai jostain. Voidaan myös puhua, että me nähdään asiat niin kuin runollisesti. Että me nähdään jotenkin, että asiat ei ole vaan niin kuin sellaista materiaa, että kun katsoo tätä niin kuin yhteiskuntaa meidän ympärillä, niin se on,
se on niin kuin redusoiva tapa katsoa maailmaa ja tällainen niin kuin hyöty niin kuin esimerkiksi tavoittelu kaikessa ja arvona ja sillä että ei nää metsä on sellaista kulutushyödykettä, missä tehdään juttuja. Ja meri on joku tollainen niin kuin vesi, jossa on sitten syötävää meille, mutta ei mitään muuta. Ja niin kuin, että asiat nähdään jotenkin sellaisena niin kuin kaikista mahdollisimman niin banaalilla tavalla. Niin mun mielestä se, että me voidaan kokea asiat eri tavalla, niin se on joku, ja se on mun mielestä meidän niin kuin ihmisyyden ytimessä sellainen, että me voidaan kokea, että me nähdään joku iso uhkausmyrsky, me voidaan kokea, että niin kuin tuolla ratsastaa joku jumala, joka heiluttaa jotain vasaraa. Niin mun mielestä se kuvaa meitä ihmisinä ja meidän ihmisyyden kokemusta niin jotenkin paremmin ja voimakkaammin ja hienommin. Ja se ehkä nostaa meitä johonkin enemmän kuin se ikään kuin vastapuoli, että no joo, tuossa se nyt toivottavasti sähköjumi, joka paukkuu tuossa tai jotain. Ainakin mä valitsen sen. Se on vaan kartta. Se ei se siitä miksikään muutu vaikka sitä, tai siis sillä tavalla, että piirtää kaavion ja numeroita siihen. Että se ei selitä sitä ulos ikään kuin sitä ilmiöä. Sen metaforista kontekstia esimerkiksi. Ei. Onko sulla nyt sitten niin kuin, mistä tulevaisuudessa, mihin lähdet seikkailemaan? Vai oot sä jo päättänyt sun maallisen seikkailun tältä osalta? Ei, se mun mielestä seikkailu pääty koskaan. Että niin kuin pyhivaellus jatkuu niin kauan kuin elämä jatkuu, ainakin mulle. Ja mulle se ei välttämättä aina, ei sen tarvi merkitä sitä, että tarvii lähteä jonnekin kauas ja tehdä jotain radikaalia. Että se voi olla myös jotain, sä päätät jotain sun elämässä ja sä alat toteuttamaan sitä niin kuin suurella vimmalla, niin sekin voi olla joku niin kuin vaellus johonkin uusiin paikkoihin ja näin. Ja joo, paljon on kirjoituksia asioita niin kuin tulossa. Kyllä, että niistä sitten enemmän kuin on ehkä ajankohtaisin, mä en viitti liian aikaisin sanoa juttuja, ne ainakin muuta itseltä vähän syö pois siitä. Siitä niin kuin asian jotenkin tuoreudesta, mutta ja näin mä yritän niin kuin jotain, mä toivon, että ihmiset niin kuin ymmärtää, että mä en ole niin kuin esimerkiksi tässä Intia-asiassa, niin ei se ole niin kuin, en mä ole mikään Intian jätkä välttämättä, että eikä se niin kuin, ei se lopu tohon kenelläkään, että nyt se on sit siinä, että tää on nyt tässä ja nyt on niin kuin valaistuminen ja sillain, että ei se, kyllä se niin kuin menee mulle pidemmälle ja näin. Mutta mun mielestä me jaetaan jotenkin ihmisenä sama matka ja toivottavasti joku voi saada siitä jotain irti niin kuin omalle matkalleen hyödyllistä. Varmasti se on. Joo. Ainakin jotain viitteellistä ja sitten mä oon aina tykännyt niin kuin kirjoittajista, jotka anteeksi, jotka tekee ensin ja kirjoittaa sitten, että niin kuin nykyään se menee niin usein jotenkin toisinpäin, mutta mä oon niin kuin pidän sellaista Hemingway-perinteestä, että eletään ja sitten filosofoidaan. Että siihen mä pyrin ja katsotaan mihin se johtaa. Joo, kiitos. Nyt olisi vielä aikaa kysymyksille sitten, että kun on kirjailija läsnä, niin osaat ehkä kysyä parempia kysymyksiä näistä. Mä kysyisin sinulta yhden asian. Me ei ole koskaan käynyt Intiassa, mutta mulla on siellä hyviä tuttuja, muun muassa Tavi Kassila, joka siellä vaikuttaa jatkuvasti. Mä seuraan noita kansainvälisiä uutistoimistoja, niiden lähettämään tiedosta joka päivä. Mä olen Ranska 24:ssa sitten BBC:ssä ja myös Ranska 5:ssä. Kaikkialla siellä tulee jatkuvasti se, että sitä ei voi välttää, vaikka ei haluaisikaan sitä mieltä, mutta Intiassa naisten kohtelu on kammottavaa. Mikä on sinun mielipiteesi siitä? Ainakin se uutisvälitys, mitä näin viimeinen, se ihan järjettävä raiskaus siellä myös kansainvälisesti käsiteltiin. Eli viimeksi yksi 5-vuotiaan tytön raiskaus, joka on kanssileikkeen, jota käsitellään, jota myös sitten Intian parlamentaarikot puuttuivat ja ryhtyivät niin vähän asialle siinä. Mutta se on miesten valtakunta, missä naiset ovat hyvin alistettuja, pitänyt paikkansa.
No mä en sitä tuollaisten yksittäisten tapausten niin kuin perusteella pysty sanomaan, että onko näin vai eikö ole. Ja tietenkin tuollainen asia on niin kuin hirveä ja tuomittava asia, totta kai. Et mitä helvettiä, ei siinä voi mitään muuta sanoa kuin, että se on hirveältä. Mutta toisaalta julmuus nyt on asia, mikä on niin kuin yleisinhimillinen, sitä nyt tapahtuu enimmässä tai vähemmässä määrin aina jossain päin maailmaa ja joka puolella maailmaa. Mutta Intiassa sitten kuitenkin nainen on myös osa sitä ikään kuin pyhää perinnettä paljon enemmän kuin se on osa pyhää perinnettä juuri melkein missään muualla maailmassa. Että se on osa sitä jumaluutta paljon enemmän esimerkiksi, jos katsotaan ihan noin perinteisesti kuin täällä, missä, tai nyt puhutaan täällä, mä en ehkä sanon tyhmästi täällä, mutta puhutaan niin kuin monoteistisista uskonnoista, missä se on lähes aina sellainen arkki, patriarkki kusipää. Että mun mielestä näin, ja mutta en mä osaa periaatteessa tällaisiin. No, se on nyt, siellähän on nyt, mä en muista mikä se niiden naisten organisaatio on, se, jotka ryhtyivät, kun joku miespoliitikko raiskasi naisen ja sitten hän selvisi siitä niin kuin hymähdyksellä ja poliisi ei puuttunut siihen sen kummemmin. Ne eivät siellä puutu myöskään näiden naisten raiskauksissa, vaan miten se ei kuulu poliisin asiaksi siellä. Se on valitettavaa, mutta niin ne, no, mutta tämänkin tapaus, niin siellähän on naiset, mä en muista mikä se nyt on, se niiden organisaatio on, ne liikkuu mailojen kanssa siellä, ja semmoiset miehet, jotka raiskaa naisia, niin ne käy pieksemässä niitä kepeillä. Ja se on ihan oikein. Se on ihan oikein, mutta se on vaan sille naiselle pieni vinkki. No, se on jo sinänsä vinkki. Se on, nyt siellä on just 5-vuotias tyttö, joka raiskattiin, se on kansainvälisessä lehdistössä kaikkialla. Sitten tämä ukko vielä työnteli sen sisään jotakin kiteräviä esineitä ja se oli tuolla vinksahtanut herra. Ja poliisi yritti sitä siellä niin kuin hyssytellä, että ei tästä tarvitse tehdä julkista juttua. Nyt se on räjähtänyt myös siellä tässä edellisenä päivänä. Siellä käsitellään jatkuvasti tämmöistä. Mä näkisin sen just siinä tosi väkivaltaisessa interventiossa, jossa niin kuin, en nyt halua sanoa sit pelkästään läntinen maailma, mutta siis jonkinlainen tällainen niin kuin markkinatalouden lainalaisuudet niin kuin tulee sellaiseen kulttuuriin, jossa on niin kuin limittäin todella paljon kaikkia asioita, niin se, kun se tulee ihan hirveällä voimalla, niin tavallaan se aiheuttaa hämmennystä ja sitten se pistää vähän uuteen asemaan nämä sekoittaa tavallaan sen kulttuurisen tekin sillä tavalla, että sitten rupeaa tapahtumaan tämmöistä, että se turhauma ja tämmöinen, niin kuin, että kun asiat ei toimikaan niin kuin ennen, tehtaat nousee, huvilat nousee, kaikki nousee ja hinnat nousee, niin ja sitten tämän tyyppistä elämän tapa muuttuu siihen, että sä kilvottelet siitä, että sä pysyt niin kuin hengissä ja tämmöistä näin, niin mun mielestä siinä ei ole kyse sitten niin kuin välttämättä sen pyhän tradition niin kuin sitten taas siitä niin kuin implikaatiosta tässä raiskauksessa, vaan niin kuin enemmänkin sitten tästä kulttuurista murroksesta, joka on käynyt. Se on tietysti, se murros on siellä, mutta se on sen verran kammottava. Mulla on 2 tytärtä itselläni ja mä seuraan niitä asioita hyvin tarkkaan. Mä olen monta tuntia päivässä, olen just esimerkiksi Ranska 24. Joo. Siellä puhutaan asioista, joita ei Suomen televisiossakaan puhuta tai siis tällä lailla. Ja ne on sen verran järkyttäviä asioita, että koska siellä mulla on tämä Taavi Tassila, mun tuttu, joka asuu siellä Intiassa. Hän on sun äiti Amman luostarissa, jos näin sanotaan. Ja mä haluan hänelle ottaa myös sen esille, että puhun nyt äiti Ammallekin, että se kiinnittäisi todella vähän parempaa kohtelua, tai siis huomiota näiden naisten kohteluun siellä, koska ne ovat edelleen. Eikä se ole pelkästään se kunnioitettava traditio siellä. Myös aikanaan oli, eikä se ole tämä sati, kun mies kuoli, niin vaimon piti heittäytyä liekkeihin sitten siihen autoroviolle. Mm. Se on sitä vanhaa perinnettä. Ja sitten nämä monet poliitikot, niin ne koittaa vähätellä sitä ja poliisi vähättelee jatkuvasti. Mä olen myös seurannut CNN:n ohjelmia siitä, miten kun lapsi prostituoituaan siellä, niin nämä sitten perustelevat ihan omin sanoin, nämä poliisit perustelevat, että se on hyvä, että näitä lapsia on käytettävissä, koska se suojelee näitä aviomiehiä taas sitten sillä tavalla, että ne saa käyttää näitä lapsia. Siellä on myös temppeliprostituutti, jossa on yksi käsite, mikä siellä on, ja siellä edelleenkään täysin poistunut.
Siis nämä asiat on semmoisia, ainakin minulle ne on sanoisin nyt pöyristyttäviä. No, ehkä me voitaisiin hetki siitä sitten Akin kanssa tässä pikkasen jutella. Joo, se just se, että katsotaan sitäkin puolta asiassa, että siellä on paljon kaunista ja pyhää, mutta siihen sitten soluttautuu siihen hyvin paljon semmoista, mistä on kaikki kauneus ja pyhyys. Niin, eikä se korruptio on niin kuin aina kun on mikä tahansa valtarakennelma, niin sinne sitten uitolta se käärme sinne. Ja on se sitten, missä, jos mietitään nyt käärme tällä kertaa negatiivisena, niin arkkityyppinen, niin, että onko siinä sitten kyse siitä uskonnollisesta traditiosta, koska musta ainakin tuntuu niin kuin tällainen mutu hengessä, että tarkoitus on yleensä aika hyvä, että heti kun sitä valtaa rupeaa löytyy ja rahakirstut kasvaa ja kultaiset puihat lisääntymään, niin tapahtuu tämmöistä, että sitten tulee lapsiprosti tuonut temppelin kohta, että siis tavallaan joku hörhä keksii, että tässä on kanava toteuttaa niin kuin perversioita myöskin niin kuin mielivallan kautta. No sen mä voin sanoa, että mä en tuossa kirjassa lähtenyt arvottamaan periaatteessa tuota traditiota. Ja se traditio, mistä mä nyt puhun, on hyvin niin kuin tietty traditio. Se ei ole, mä en ole puhumassa, että sä et voi käsittää traditiota niin kuin sellaisena yhtenä kokonaisuutena juttuna, joka niin kuin kiteyttää kokonaisen mantereen. Että se on niin kuin, mä puhun tuosta esoteerisesta perinteestä ja nimenomaan Junakaran aika vahvojen perinteestä. Mm. Se on niin periaatteessa se, mistä mä puhun. Siihen ei sinänsä liity satit tai muut. Mikä on totta, ne on niin ongelmallisia asioita siellä. Ja todellisia asioita. Mutta mä en lähde tuossa kirjassa niin paljon arvottamaan, että mä totean, että tässä on paljon ongelmallisia asioita, tässä on paljon kauneutta, tässä on paljon hirveyttä. Ja tässä on paljon niin kuin paradoksia, mutta mun mielestä se ei välttämättä niin kuin nyt ole, se missio tuossa ei ole se, että siinä niin kuin aletaan julistamaan tätä hyväksi ja tätä pahaksi. Ja jos puhutaan vanhoista ihmisten niin kuin uskonnollisista perinteistä, niin kaikissa vanhoissa tällaisissa monoliittisissa uskonnollisissa perinteissä on aivan käsittämättömän tyhmiä ja pöyristyttäviä asioita. Ei niin kuin mikään perinne ei tipu sen ulkopuolelle. Kun sulla on asia, mitä niin harjoitetaan, mitä niin monet ihmiset ja sukupolvet harjoittaa pitkän ajan, niin totta kai sinne, niin kuin, sinne mahtuu nyt yhtä sun toista. Ja sitten tuosta nyt median, ne on hirveitä asioita, mitä tapahtuu, mutta edelleen näitä asioita, joukkoraskauksia ja muita hirveitä asioita, niin ne tapahtuu joka puolella maailmaa. Ja ottaen huomioon sen väkiluvun, mikä Intiassa on, niin on ihmeellistä, että niitä tapahtuu vielä enemmän. Mutta yhteiskunnalliset struktuurit ja oikeudenmukaisuudet ja, niin kuin, ja eri ihmisten oikeudet ja eri luokkien oikeudet, niin ne on asia, mihin mä en sillä lailla osaa ottaa kantaa niin hyvin. Että se on niin kuin osa Intian ehkä modernia ongelmallista maailmaa, mihin mä en sillä lailla, niin mun rahkeet ei riitä siihen. Niin ehkä se tippuu vähän ton mun kirjan aihepiirin sillä ulkopuolelle. Mutta kyllähän mä totean tossa, että siellä on paljon ihmeellisiä vaikeita asioita. Joo. Mulla olisi yksi kysymys. Joo. Jos kerätään. Ootko lisännyt mitään tapoja arkeesi tuon reissun jälkeen? Että olet huomannut, että on tullut nimenomaan tuon reissun jälkeen. Joo, kyllä mä luulen, että sieltä on kaikenlaisia niin kuin sellaisia pikkujuttuja. Tavallaan miten suhtautuu johonkin arkipäiväisiin asioihin. Niin on varmaan tarttunut mukaan jotain sellaisia niin kuin tavallaan katsastuskantoja tai suhteita, miten sä voit suhtautua johonkin arkiseen vaikka asiaan, mitä sä teet. Niin varmaan se jotenkin se ton perinteen, mistä mä puhun, niin sen jotenkin kaiken läpäisevä niin kuin rituaalisuus ja tällainen niin kuin jotenkin pyhyyden etsiminen koko ajan joka paikasta. Että se ei ole niin kuin sellainen, okei, kerran viikossa me tehdään joku rituaali, vaan että se on sellainen niin kuin aamusta iltaan niin kuin jatkuva tavallaan, missä niin kuin yritetään yhdistyä joka teoilla aina tietoisesti johonkin niin kuin pyhyyteen, miten sen sitten haluaa sen pyhyyden nähdä. Niin joo, kyllä se on jollain tavalla muun varmaan vaikuttanut niin kuin hienolla tavalla, mutta ei sinänsä, että mä matkisin mitään niin kuin hinduismin
tapoja, koska mun mielestä se ei niin kuin ole ollenkaan se juttu, että susta tulee hindu ja sä alat jotenkin adoptoimaan vieraan kulttuurin niin käytäntötapoja. Tärkeämpäähän se on se, että sä saat suhteen jotenkin elävän hyvän suhteen sun omaan kulttuuriin ja itseäsi. Aivan. Oliko vielä kysymyksiä? Tuli minun mieleen yksi ihan vain näkökulma, yhden kommentti. Kun tässä puhuttiin tästä tietysti esoteerista liittyvästä salailusta. Ja se on semmoinen juttu, mitä tuntuu itsellä, kun harjoittaa itse suhteellisen esoteeristen perinnettä tietynlaista haaraa tantrista buddhalaisuudesta. Niin se tuntuu, että siinä on semmoinen siinä tuntuu semmoinen käytännöllinen elementti, että kun oma harjoitus on sinänsä aika yksityistä, vaikkakin niin tätä nykyään, jos mä sanoisin, että mä teen mitä mä nyt teenkään, niin mun tosikin kuvan polttaisi roviolla, mutta se, että tietty salaisuus semmoisista asioista, joita ei ole vielä loppujen lopuksi valmis kommunikoimaan ympäristössä, tuntuu antavansa tietoisen rauhan sille harjoitukselle, jossa sitten niin kuin ne hedelmät tehtiin kehittyä siihen pisteeseen, että oikeasti pystyy ottaa ne sieltä salaisuuden puolelta toiselle puolelle. Kyllä. Mm. Joo, ei siinä siis, että niin, mun mielestä se on ehkä se, mistä sä puhut, on enemmän ehkä sitten jonkunlaista niin kuin yksityisyyttä tai tällaista. Ja mä en näe siinä, niin kuin, että siinä on mitään vikaa, että se on niin kuin hyvä asia. Että jotkut asiat pitääkin pitää tavallaan niin kuin siinä omassa yhdessä sfäärissään, eikä niin kuin niitä tarvii jakaa kaikille ja muuta. Ehkä se salailu, mistä mä puhuin, oli vähän sellaista niin kuin ehkä jotenkin laajempaa tai se tällainen sellainen niin kuin salailun tarve jonkun salaisuuksien kanssa tällaisen niin okkultistisessa mielessä ja että kaikki pitää versoa sellaisen kielen, että kukaan ei ymmärrä niitä asioita. Että mun mielestä niin kuin asiat voi esittää sillä, että joku ehkä tajuu, mitä sä sanot, ilman että sen pitää lukea 30 vuotta jotain egyptologiaa vaikka tai jotain. Että niin kuin, että sitä ei tarvi, mun mielestä niitä totuuksia ei tarvitse pukea sellaisiin mahdottoman vaikeisiin niin kuin kuvioihin välttämättä. Että joskus ne yksinkertaiset asiat ilmaisee sen saman asian vaan niin puhtaammin. Kiitos Aki. Kiitos nyt Kalle. Ehdin polttaa sitä tupakkaa vielä ennen no seuraavaa. Hyvä. Joo. Kiitoksia. Kiitos.